Hei ja tervetuloa Suomen kielen podcastiimme. Tänään puhumme aiheesta, joka on monelle oppijalle todella tärkeä. Miten voi puhua suomea luonnollisesti ilman pakotettua tai epävarmaa sävyä? Annan tänään helppoja vinkkejä ja teemme kaiken kuin oikean keskustelun. Tuo on juuri minun ongelmani. Usein tiedän, mitä haluan sanoa, mutta se kuulostaa oudolta. Se on ihan normaalia. Monet oppijat miettivät liikaa ennen kuin puhuvat. Silloin kieli ei enää kuulosta luonnolliselta. Tärkeää on käyttää yksinkertaisia lauseita ja uskaltaa puhua. Mutta ennen kuin aloitamme, haluan sanoa jotain. Olemme kirjoittaneet ensimmäisen kirjamme. Se sisältää tarinoita arjesta Suomessa. Tarinoita, joita sinä, minä ja luultavasti melkein kaikki kuulijatkin olemme kokeneet. Näiden tarinoiden avulla voit oppia suomea hauskasti ja valmistautua jokaiseen arkitilanteeseen. Ostamalla tuet tätä podcastia todella paljon. Kiitos paljon, nyt jatketaan. Vau, tosi siistiä. Minun on pakko katsoa se kirja, mistä sen löydän. Löydät linkin kommenteista, mutta nyt mennään oikeasti eteenpäin. Kerrohan pihla. Mikä estää sinua puhumasta arjessa? Pelkään usein tekeväni virheitä. Ymmärrän sen, mutta tässä on tärkeä kohta. Jos mä haluat puhua luonnollisesti, sinun pitää hyväksyä virheet. Äidinkielisetkin tekevät virheitä, kieli on viestintää, ei täydellisyyttä. Eli parempi puhua, vaikka ei olisi täydellistä. Juuri niin, hyvin sanottu. Parempi vain puhua, esimerkiksi pitkän miettimisen sijasta voit sanoa, mä luulen, tai mä ajattelen, tai ehkä se on niin. Se kuulostaa heti luonnollisemmalta. Käytän tuota aivan liian vähän. Tehdään se nyt heti, sanoo. Mä luulen, että suomi on vaikeata. Mä luulen, että suomi on vaikeaa. Täydellistä ja nyt sanoo. Mä ajattelen, etten vielä puhu sujuvasti. Mä ajattelen, etten vielä puhu sujuvasti. Tosi hyvä. Näin alkaa luonnollinen puhe. Tarvitsetko monimutkaisia lauseita? Lyhyet, selkeät lauseet ovat paljon parempia. Tämä tuntuu heti helpommalta. Juuri se on tavoite, ja sinäkin voit tehdä sen. Puhu nyt rohkeasti ääneen. Toista lauseet. Näin harjoitat kielikorvaasi. Okei, huomaan jo. Tämä on erilaista kuin kirjasta opiskelu. Kyllä, juuri niin. Opimme täällä kuin oikeassa keskustelussa. Askel askeleelta tulet varmemmaksi. Odotan innolla vinkkejä. Hienoa. Aloitetaan nyt ensimmäinen kappale. Teemme kaiken todella helpoksi. Hyvä, aloitetaan nyt kunnolla ensimmäinen kappale. Haluan aluksi kuvailla pienen tilanteen. Kuvittele, että istut kahvilassa Suomessa. Vieressäsi istuu kaksi suomalaista ja he juttelevat rennosti. Kuuntelet ja ymmärrät melkein kaiken, mutta kun itse haluat puhua, tunnet yhtäkkiä lukon. Joo, juuri noin minulla käy. Ymmärrän paljon, mutta kun haluan puhua, kaikki menee päässäni monimutkaiseksi. Aivan. Tässä tulee tosi tärkeä kohta. Ongelmasi ei ole sanavarasto. Ongelma on, että yrität puhua liian täydellisesti, rakennat päässäsi oikean lauseen ja se kestää liian kauan. Niin, rakennan lauseen päässäni ja sitten hetki on jo ohi. Juuri niin, äidinkieliset eivät mieti kauaa. He vain puhuvat joskus virheillä tai puolikkailla lauseilla ja silti se kuulostaa luonnolliselta. Rehellisesti sanottuna se yllättää minut. Annan sinulle oikean esimerkin. Olin kerran liikkeellä kaverin kanssa ja hän sanoi, mä käyn nopeasti kaupassa, tuun kohta. Se ei ole täydellinen lause, kirjakielessä pitäisi sanoa, minä menen nopeasti kauppaan ja tulen pian takaisin. Mutta kukaan ei puhu niin. Totta.
Tuo on paljon lyhyempi. Aivan. Luonnollinen suomi on usein pelkistettyä, sanoja putoaa pois, lauseet lyhenevät, ja juuri tätä sinun pitää oppia. Ei lisää kielioppia, vaan vähemmän. Vähemmän. On enemmän? Oikein. Hyvin sanottu. Vähemmän on enemmän. Jos haluat puhua luonnollisesti, sinun täytyy alkaa ajatella yksinkertaisemmin. Mutta pelkään, että se on sitten väärin. Se on normaalia, mutta kuuntele tarkkaan. Yksinkertainen lause pienellä virheellä on paljon parempi kuin ei-lausetta ollenkaan. Viestintä on aina tärkeämpää kuin täydellisyys. Se rauhoittaa minua. Annan vielä yhden esimerkin oikeasta elämästä. Kuvittele sä, että joku kysyy sinulta, onko sulla tänään aikaa? Moni oppija miettii kauan ja haluaa vastata, valitettavasti minulla on tänään paljon velvollisuuksia, enkä siksi voi tavata sinua. Äidinkielinen sanoo vain, ei tänään, on paljon hommaa. Joo, se kuulostaa paljon luonnollisemmalta. Aivan. Nyt tulee kikka. Sinun täytyy harjoitella tällaisia lyhyitä lauseita yhä uudestaan. Ääneen, jotta aivosi tottuvat niihin. Okei, haluan kokeilla sitä. Hyvä. Tehdään se nyt yhdessä ja kaikki kuulijat, puhukaa mukana ääneen. Sano. Mulla on tänään paljon tekemistä. Mulla on tänään paljon tekemistä. Tosi hyvä. Nyt lyhyemmin, paljon hommaa. Paljon hommaa. Täydellistä. Juuri tämä on arkikieltä. Vielä yksi esimerkki sanoo. Tulen myöhemmin kotiin. Tulen myöhemmin kotiin. Nyt luonnollisemmin. Tuun myöhemmin. Tuun myöhemmin. Tosi hyvä. Huomaatko eron? Joo, se kuulostaa paljon rennommalta. Aivan. Se on tavoite. Puhu rennosti. Ei kuin oppikirjassa. Ei kuin kokeessa, vaan kuin ihminen arjessa. Huomaan nyt, että tunnen oloni paljon vapaammaksi. Juuri se on ensimmäinen askel. Kun tunnet olosi vapaaksi, kieli tulee itsestään. Sinun ei tarvitse olla täydellinen. Sinun täytyy vain alkaa puhua. Se motivoi minua oikeasti juuri nyt. Tosi hyvä. Jatkamme seuraavassa kappaleessa. Siellä näytän, miten aloitat keskustelun luonnollisesti ja pidät sen käynnissä. Se on seuraava iso askel. Hyvä, mennään nyt askeleen pidemmälle. Ensimmäisessä kappaleessa opit, miten tärkeitä yksinkertaiset lauseet ovat. Nyt jatkamme juuri siitä. Monet oppijat tekevät 2 virhettä yhtä aikaa. He puhuvat liian monimutkaisesti, eikä keskustelu jatku. Joo, molemmat pätevät minuun. Hyvä, olet siis täysin oikeassa paikassa. Nyt tulee tosi tärkeä sääntö luonnolliseen puheeseen. Muista tämä lause, vastaus ja vastakysymys aina. Vastaus ja vastakysymys. Eli sanon jotain ja kysyn heti takaisin. Aivan. Tämä on avain jokaisen keskusteluun. Jos vain vastaat, keskustelu loppuu pian. Kun kysyt takaisin, se pysyy elävänä. Annan sinulle helpon esimerkin. Joku kysyy, mitä teet työksesi. Moni sanoo vain, työskentelen toimistossa. Sen jälkeen tulee hiljaista. Joo, teen juuri noin. Parempi on sanoa näin. Työskentelen toimistossa, teen paljon tietokoneilla. Entä sinä? Lyhyet lauseet. Selkeä rakenne. Ja lopuksi vastakysymys. Tämä tuntuu heti oikealta keskustelulta. Aivan. Nyt yhdistämme molemmat asiat kappaleesta 1, ei pitkiä lauseita, ei monimutkaisia rakenteita,
vaan monta lyhyttä lausetta peräkkäin. Moni oppija sanoo esimerkiksi, työskentelen toimistossa, koska teen paljon tietokoneilla ja se on kivaa. Se on oikein, mutta vaikeeta. Luontevampaa on näin. Työskentelen toimistossa. Teen paljon tietokoneilla kivaa hommaa. Entä sinä? Joo, tuo on paljon helpompaa. Aivan. Harjoitellaan tätä nyt järjestelmällisesti. Minä kysyn sinulta. Vastaat aina 3 vaiheessa. 1 lyhyt lause, toinen lyhyt lause. Sitten vastakysymys. Okei, olen valmis. Ensimmäinen kysymys. Missä asut? Asun Helsingissä. Kiva kaupunki. Entä sinä? Täydellistä. Juuri noin. Seuraava kysymys. Oletko opiskellut suomea jo pitkään? Olen opiskellut vuoden. On hauskaa. Entä sinä? Tosi hyvä. Huomaat, kuinka sujuvasti tämä käy. Joo, minun tarvitsee ajatella paljon vähemmän. Aivan. Sinulla on selkeä systeemi, aivosi toimivat pienissä paloissa. Se on paljon luonnollisempaa. Annan vielä yhden arkisen tilanteen. Joku kysyy, miten viikonloppusi meni, moni vastaa vain hyvin, sitten keskustelu loppuu. Joo, niin käy minulle usein. Parempi on näin. Oli hyvä. Olin kavereiden kanssa liikkeellä, oli tosi kivaa. Entä sinä? Enemmän tietoa. Lyhyet lauseet, vastakysymys. Se tekee heti keskustelun. Aivan. Nyt tulee vielä yksi tärkeä kohta. Jos tarvitset aikaa, voit käyttää pieniä täytefraaseja, mutta pysyt silti samassa kaavassa. Esimerkki. Hyvä kysymys. Opiskelen suomea työtäni varten, se on minulle tärkeää. Entä sinä? Se antaa minulle aikaa ja pysyn keskustelussa. Aivan. Nyt kaikki puhuvat mukana. Ääneen. Sano. Työskentelen toimistossa, teen paljon tietokoneilla, entä sinä? Työskentelen toimistossa. Teen paljon tietokoneilla. Entä sinä? Tosi hyvä. Vielä yksi esimerkki. Sano, asun Helsingissä, kiva kaupunki. Entä sinä? Asun Helsingissä. Kiva kaupunki. Entä sinä? Täydellistä. Juuri siltä kuulostaa oikea keskustelu. Huomaan tuntevani oloni paljon varmemmaksi. Se on tavoite. Sinun ei tarvitse täydellistä suomea. Tarvitset selkeän flown. Sen saat yksinkertaisista lauseista ja vastakysymyksistä. Kun mä käytät tätä periaatetta, niin voit hoitaa melkein jokaisen keskustelun. Se motivoi minua paljon. Tosi hyvä. Olet siis valmis seuraavaan kappaleeseen. Siellä näytän, miten kuulostat vielä luonnollisemmalta tyypillisten fraasien avulla. Hyvä, mennään nyt seuraavaan kappaleeseen. Nyt on kyse siitä, miten kuulostat vielä luonnollisemmalta. Et vain lyhyillä lauseilla, vaan oikeilla sanoilla. Sanoilla, joita oikeat ihmiset käyttävät arjessa. Tarkoitat jotain puhekieltä. Juuri niin. Puhekieltä ja tyypillisiä ilmauksia. Ne ovat sanoja ja pieniä lauseita, joita kuulet samoissa tilanteissa yhä uudestaan, ja juuri niitä sinun pitäisi kerätä ja käyttää. Kuulen usein tällaisia sanoja, mutta en ole varma, saanko käyttää niitä. Se on ihan normaalia, moni oppija ymmärtää nämä sanat, mutta ei käytä niitä. Siinä on ongelma. Jos puhut vain oppikirjasuomea, kuulostat oikealta, mutta et luonnolliselta. Niin, minusta tuntuu usein, että kuulostan oppikirjalta. Hyvin huomattu. Äidinkieliset käyttävät paljon pieniä, rentoja ilmauksia. Esimerkiksi he sanovat harvoin, minulla ei ole intoa. He sanovat usein vain, ei jaksa. Ei jaksa. Olen kuullut sen usein. Aivan. Tai se on oikein hyvä, korvataan usein sanomalla tosi hyvä tai ihan huippu.
Totta. Se kuulostaa paljon rennommalta. Ja nyt tulee siihen tärkeä kohta. Sinun täytyy kerätä nämä ilmaukset aktiivisesti. Se ei riitä, että ymmärrät ne. Käytä niitä oikeasti. Mutta miten teen sen? Annan sinulle helpon tavan. Aina kun kuulet uuden sanan, jota käytetään usein, kysy 3 asiaa. Missä tilanteessa sitä käytetään? Mitä se suunnilleen tarkoittaa? Voinko minä käyttää sitä? Eli ei täydellistä ymmärrystä, vaan idean tajuaminen. Juuri niin. Et tarvitse jokaista pientä vivahdetta. Tarvitset vain tuntuman. Esimerkiksi kuulet usein ei se mitään. Joo, olen kuullut sen. Se tarkoittaa usein jotain kuten se on ok tai kaikki hyvin. Jos joku auttaa sinua ja sanot kiitos, toinen voi vastata ei se mitään. Tuo on siistiä. Juuri niin. Ja nyt käytät sitä itse, se on ratkaiseva askel. Pelkään usein, että käytän sitä väärin. Se on normaalia, mutta juuri niin opit. Nyt tulee jotain mielenkiintoista. Kun käytät tällaisia ilmauksia, äidinkieliset yllättyvät usein. Ihanko totta? Kyllä. He ajattelevat heti, oho, tämä ihminen ei vain puhu suomea, hän oikeasti ymmärtää kielen. Se on juuri sitä, mitä mä haluan. Tehdään sitten muutama esimerkki. Minä kerron tilanteen ja sinä reagoit luontevasti. Okei. Kaveri kysyy sinulta, onko sinulla tänään aikaa, mutta et halua. Minua ei huvita. Hyvä, nyt luontevammin. Ei jaksa tänään. Täydellistä. Juuri noin. Seuraava tilanne. Joku kysyy, onko kaikki kunnossa. Kaikki on kunnossa. Se on oikein. Nyt rennommin. Kaikki hyvin. Tosi hyvä. Tai ei se mitään. Ei se mitään. Täydellistä. Vielä yksi esimerkki. Joku kertoo sinulle jotain hyvää. Se on todella hyvä. Nyt luontevammin. Tosi hyvä. Aivan. Tai ihan mahtava. Ihan mahtava. Tosi hyvä. Tehdään tämä nyt yhdessä. Kaikki toistavat ääneen sano, ei jaksa. Ei jaksa. Nyt. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Nyt ei se mitään. Ei se mitään. Tosi hyvä. Juuri nämä pienet ilmaukset tekevät eron. Vielä yksi tärkeä asia. Kuuntele aktiivisesti, kun katsot sarjoja, kuuntelet podcasteja tai puhut suomalaisten kanssa. Älä keskity vain kielioppiin. Kiinnitä huomiota näihin pieniin sanoihin. Eli enemmän kielikorvaa. Juuri niin. Et opi vain suomen kieltä. Opit, miten suomalaiset oikeasti puhuvat. Se muuttaa kaiken. Ehdottomasti, kun yhdistät tämän lyhyisiin lauseisiin ja vastakysymyksiin, kuulostat hyvin nopeasti luonnolliselta. Huomaan, että tämä on iso askel. Tosi hyvä. Olemme siis valmiita seuraavaan kappaleeseen. Siellä menemme syvemmälle ja näemme, miten voit puhua tunnepitoisemmin ja rennommin. Hyvä. Nun siirrytään nyt seuraavaan kappaleeseen. Ja nyt kyse on jostain tosi tärkeästä, ja moni luulee, että ongelma on pelko. He sanovat, pelkään puhua, en uskalla, mutta usein se ei ole ihan totta. Miten niin? Sanon tämän ihan niin kuin rehellisesti ja monessa tapauksessa se ei ole oikeaa pelkoa. Se on enemmän epämukava tunne. Se tunne, kun teet jotain uutta ja se tuntuu oudolta. Joo. Tunnen sen. Se vain tuntuu hassulta. Juuri niin. Monet kutsuvat tätä tunnetta peloksi, mutta rehellisesti se on usein vain poistumista mukavuusalueelta. Se on raskasta, se on outoa ja joskus se on myös vähän laiskuutta. Laiskuus kuulostaa kovalta. Kyllä, se on kova sana. Mutta usein se on totta. Aivosi haluavat säästää energiaa, ne haluavat helpon tien ja helppo tie on olla puhumatta. Niin, huomaan sen.
Ajattelen usein, puhun myöhemmin. Aivan. Ja se myöhemmin ei koskaan tule. Siksi tarvitset pienen tönäisyn, pienen sysäyksen. Mutta miten teen sen käytännössä? Annan sinulle oikean arkiesimerkin. Kuvittele, että olet ruokakaupassa. Haluat kysyä jotain, tunnet sanat, tiedät mitä haluat sanoa, mutta et sano mitään. Joo, juuri noin käy. Tässä hetkessä se ei ole pelko. Se on se pieni vastuspääsi sanoa älä. On helpompaa. Joo, se on juuri se tunne. Ja juuri tässä sinun pitää toimia. Älä ajattele, puhu vain, vaikka se tuntuu oudolta. Eli vain tehdä se. Juuri niin. Esimerkiksi menet myyjälle ja sanot anteeksi, missä leipä on. Vaikka se ei olisi täydellistä. Aivan. Täydellisyys ei ole tärkeää, toiminta on tärkeää. Tämä on ihan eri ajattelutapa. Annan vielä yhden esimerkin. Kuvittelet, että olet töissä tai koulussa. Joku kysyy helpon kysymyksen, tiedät vastauksen, mutta pysyt hiljaa. Niin, koska olen epävarma. Juuri niin. Mutta oikeasti tiedät vastauksen, et vain uskalla ottaa askelta. Se pitää paikkansa. Juuri tässä hetkessä nostat käden tai vain sanot lauseen, lyhyesti ja yksinkertaisesti. Esimerkiksi, mä luulen, että se on oikein. Mä luulen, että se on oikein. Tosi hyvä, enempää ei tarvita. Ja nyt tärkeä ajatus. Rohkeus ei tule ennen puhumista. Rohkeus tulee puhumisen kautta. Tuo on mielenkiintoista. Et odota, että tunnet olosi valmiiksi. Puhut ja sitten olo paranee. Joo, olen kokenut sen joskus. Aivan. Nyt teemme sen konkreettisesti, pienet askeleet. Pienet teot. Sano tänään 3 helppoa lausetta suomeksi. Oikeissa tilanteissa. 3 lausetta onnistuu. Juuri niin. Esimerkiksi kahvilassa. Ottaisin kahvin, kiitos. Ottaisin kahvin, kiitos. Tai toimistossa. Tulen myöhemmin. Tulen myöhemmin. Tai keskustelussa opiskelen suomea. Opiskelen suomea. Täydellistä. Nämä ovat pieniä askeleita, mutta ne muuttavat kaiken. Huomaan, ettei sen tarvitse olla suurta. Aivan. Kyse ei ole suurista puheista, kyse on pienistä oikeista hetkistä ja vielä jotain tärkeää. Alussa se tuntuu aina oudolta, se on normaalia, se tarkoittaa vain, että teet jotain uutta. Eli tämä tunne on hyvä merkki. Juuri niin. Se näyttää, että kasvat. Se motivoi minua paljon. Tosi hyvä. Sitten olet valmis viimeiseen askeleeseen. Outrossa kokoamme kaiken yhteen ja annamme sinulle selkeät ajatukset matkaasi varten. Hyvä, siirrytään nyt loppuun. Kertaan lyhyesti, mitä opit tänään. Luonnollinen puhe ei tarkoita täydellistä puhetta. Luonnollinen puhe tarkoittaa helppoa puhetta. Lyhyet lauseet, selkeät ajatukset, vähemmän painetta. Kyllä, tämä auttoi minua todella tänään. Ajattelen nyt puhumista ihan eri tavalla. Tosi hyvä. Huomasit, että et tarvitse pitkiä lauseita, voit jakaa ajatukset pieniksi osiksi, se tekee sinusta nopeamman ja varmemman. Sitten puhuimme keskusteluista. Vastaus ja vastakysymys. Se pitää jokaisen keskustelun elossa. Se oli minulle todellinen avain. Sen jälkeen puhuimme oikeasta kielestä, puhekielestä. Tyypillisistä sanoista, pienistä ilmauksista, kuten kaikki hyvin tai ei jaksa, juuri se tekee eron. Kyllä. Haluan käyttää niitä nyt tietoisesti. Ja sitten tuli tärkein kohta. Sinun täytyy aloittaa, ei odottamista, ei liikaa ajattelua, vain puhu.
Vaikka se tuntuisi oudolta, Otan sen tosissani tavoitteeksi. tosi hyvä. Saat nyt konkreettisen tehtävän sinulle ja kaikille, jotka kuuntelevat. Okei, olen odottavainen. Seuraavalla kerralla, kun käyt ostoksilla, tee näin. Mene ruokakauppaan tai muuhun liikkeeseen, katso ympärillesi. Sitten keksi yksi helppo kysymys, sitten mene henkilön luo. Se voi olla myyjä tai asiakas. Esitä kysymyksesi yksinkertaisesti ja suoraan. Kuulostaa mahdolliselta, mutta myös vähän jännittävältä. Juuri siinä on idea. Sen pitää tuntua vähän oudolta. Se on sinun askel mukavuusalueen ulkopuolelle. Annan muutaman esimerkin. Sä voit sanoa, anteeksi, missä maito on? Anteeksi, missä maito on? Tosi hyvä. Tai anteeksi, oletko kokeillut tätä? Anteeksi, oletko kokeillut tätä? Aivan. Tai ihan yksinkertaisesti, anteeksi, onko tämä tuoretta? Anteeksi, onko tämä tuoretta? Täydellistä. Tai myös, tiedätkö, missä leipä on? Tiedätkö, missä leipä on? Tosi hyvä. Enempää et tarvitse. Lyhyet lauseet, selkeät ja suorat. Ja tosi tärkeää. Tarkoitus ei ole käydä pitkää keskustelua, kyse on vain yhdestä hetkestä. Kysyt kysymyksen, saat vastauksen, se riittää. Se vie paljon painetta pois. Aivan. Ja jos haluat, voit mennä askeleen pidemmälle, voit sanoa, kiitos, hyvää päivän jatkoa. Kiitos, hyvää päivän jatkoa. Täydellistä. Näin olet käynyt oikean keskustelun. Tämä tuntuu nyt paljon konkreettisemmalta. Tosi hyvä. Ja kaikille, jotka kuuntelevat, tehkää tämä oikeasti, ei huomenna, ei joskus, seuraavalla ostosreissulla. Tämä yksi pieni askel antaa sinulle enemmän kuin 100 minuuttia teoriaa. Teen sen ehdottomasti. Tosi hyvä. Ja sitten olemme tältä päivältä lopussa, pysy mukana. Puhu ääneen, tee virheitä ja ennen kaikkea älä pelkää aloittaa rohkeasti. Kiitos Petri. Tämä oli tosi motivoivaa. Erittäin mielelläni. Kaikille kuulijoille katsokaa kirjamme. Se auttaa teitä paljon. Linkki on kommenteissa. Ja kuullaan taas ensi kerralla. Seuraavaan kertaan. Kuulemiin.